Viimeaikaiset arviot kertovat luonnon köyhtyvän hälyttävää vauhtia. Maailmanlaajuisesti jopa 1 000 000 lajia on vaarassa hävitä, monet jo lähivuosikymmeninä. Tutkijoiden mukaan tämä uhkaa myös ihmisten hyvinvointia. Ihmisen toimet on aiheuttanut elinympäristöjen tuhoutumista ja luonnon monimuotoisuuden heikentymistä niin meillä kuin muuallakin. Ennallistaminen on semmoinen keskeinen keino, millä luonnon monimuotoisuus ja sen ihmiselle tuomat hyödyt voidaan turvata. Ennallistaminen vaatii merkittäviä panoksia, joiden toivotaan maksavan itsensä takaisin tulevina vuosina. Elinympäristöt ovat heikentyneet niin paljon, että niiden tilan parantamisen kansainvälisten sopimusten mukaiselle tasolle on arvioitu maksavan Suomessa 1 000 000 000 euroja. Luonto on vaihteleva ja muuttuu hitaasti. Tämäkin suo on 1 000 000 vuosia vanha ja muuttuu alati. Tulevassa ilmastossa eri tavoin kuin nykyisessä. Mistä me tiedetään, että ennallistamistoimet on tehokkaita ja että meidän panokset ei valu hukkaan? Luonnon monimuotoisuuden palautuminen on hidas prosessi ja sen takia me tarvitaan pitkäaikaista seurantaa. Valitettavasti tämä pitkäaikainen seuranta ei nykyisessä maailmassa meinaa onnistua, koska tuloksia odotetaan projekteista jo hyvin lyhyellä aikataululla. Pitkäaikaisten seurantojen lisäksi me tarvitaan tutkijoiden ja käytännön toteuttajien välistä yhteistyötä. Tämä yhteistyö, sen avulla me voidaan luoda uusia ennallistamismenetelmiä ja varmistaa olevassa olevien menetelmien tehokkuus. Hydrologia Life on tällaisesta yhteistyöstä erinomainen esimerkki. Hydrologia Life-hankkeessa selvitetään ennallistamisen vaikutuksia suon vesitalouteen. Luonnontilaisella suolla vesi on lähellä suon pintaa. Vesi nousee nopeasti ojien tukkimisen jälkeen samalle tasolle. Hankkeessa selvitetään myös, kuinka monimuotoisuus, kuten suokasvillisuus tai uhanalaiset lepakot, palaavat ennallistetuille soille. Tähän hyödynnetään Metsähallituksen ainutlaatuisia, aiemmissa hankkeissa perustettuja pitkäaikaisseurantoja. Kehitämme menetelmiä, joilla seurantaa voidaan entisestään tehostaa. Pitkäjänteinen seuranta varmistaa hyödyn luonnonsuojelutyöstä. Aineiston tuottamiseen on saatu Euroopan unionin LIFE-rahoitusta. Aineiston sisältö heijastelee sen tekijöiden näkemyksiä, eikä Euroopan komissio ole vastuussa aineiston sisältämien tietojen käytöstä.